No niin, morjesta taas. Nyt on semmoinen auto tallissa, että epäilen, että kovin moni ei arvaa, mikä auto tämä on. Ja jakkaa mielipiteitä ihan varmasti, ja niistä ei tietysti voi kiistellä, mutta päädyin ostamaan sähköauton. Eli Nissan Leafin 30 kilowattituntisella akulla. Aika lailla ensimmäisiä täyssähköautoja, mitä ruvettiin isommalla määrin valmistamaan. Nämä taisi tulla silloin 2012 markkinoille. Tämä on 2017 mallia. Ajettu vajaa 200 000. Eilen kotiudun puolen yön jälkeen kävin Etelä-Suomesta hakemassa. Ja 3 lataustaukkoa tuossa Etelä-Suomesta Joensuuhun tällä. Eli reilu 100 kilometriä pääsi aina per lataus. Eli ei ole todellakaan mikään pitkän matkan auto. Tämmöisen lyhyempän työmatkan, niin uskoisin, että varsin toimiva. Ja laskeskelin tuossa, että jos me tuolla 200 Volvolla ajelisin seuraavat 2 vuotta, vaikka nyt kilometriä tulee kuin reilu 10 000 vuoteen, mutta 2 vuoteen niin bensan menee sen verran, mitä me tästä autosta maksoin. Eli parissa vuodessa tämä on maksanut itsensä takaisin, jos sen haluaa vaan ajatella tuolla tavalla. Sähköauto en ole hirmu vakavissani miettinyt aikaisemmin tämmöistä valmista sähköautoa. Kävi ajatus mielessä jo tuossa 164, että siitä voisi tehdä sähköauto, mutta en nyt usko, että siihen päädytään antaa sellaisen rivikutosen laulaa. Mutta tämmöisessä arkiajo niin voisi olla vähän taloudellisempi auto, mitä tuo perus bensa Volvo. Niin minulla heräsi tuossa sellainen villi ajatus, että 240 farkku sähkönä sille työ kautta käyttöautona semmoisen jokapäiväisen tähän parikymmentä kilometriä menee tuonne kaupunkiin, niin semmoisen lyhyen matkan ajon niin voisi olla aika näppärä. Ja sitten tutustuin vähän aiheeseen, niin aika moni on näistä Leafistä ottanut näitä moottoreita ja akkuja ja muita sähkökomponentteja ja laittanut johonkin vanhempaan autoon, että sitä on tehty jo aika paljon maailmalla ja siihen löytyy jo hyvin semmoista materiaalia ja tässä teho olisi vielä semmoinen järkevä, ehkä tuommoisen Volvo, että 80 kilowattia on tässä ja vääntöä tässä on joku 250 newton, niin semmoisen jokapäiväisen pyörittelyn niin ihan riittävä. Mutta sitä saa odotella, jos se nyt edes tulee toteutumaan se projekti. Mutta joka tapauksessa Leaf on hommattu. Ja nyt 2 vuotta ainakin ajelen tällä tämmöisen, koska minulla on tuo 164 projekti ja vähän muuta, eikä ole sitä 200 farkkukaan vielä löytänyt. Mutta ensimmäinen askel tähän projektiin on nyt otettu. Tämä on vain tämmöinen sammakon näköinen keulasta. Nuo valot tulee tuolle konepelistä ylös aika paljon, mutta silleen, että ei ole mitään väliä. 2 vuotta nyt ajaa millä vaan. Sisusta on tämmöinen aika perus vielä, että siinä löytyy ratti ja vaihevalitsin ja jarru ja kaasupolin. Ihan automaatista. Et hyvin samalla tavalla käyttää joku automaattiauto, mutta ei vaihtoa ei vaan tapahdu. Tämä on sanoisinko koko luokka noin golfin kokoinen. Et silleen hyvät tilat oli kyllä istua. Ihan ei kaikki 4 rengasta mahtunut takakontti, mutta melkein. Ja tässä on vielä tämmöinen perinteinen konehuone, eli täällä on ihan moottori polttomoottorivehkessä ja jarrunesteet ja akut, pissapojat, ilmastointi, laitteet sun muut, että on tämmöinen vielä aika perinteisen tyylin tehty auto. Ja tuossa päällimmäisenä näkyy tuo laturi, latausyksikkö, sen alla on sitten tuo inverteri. Ja sitten tuolla alhaalla on sitten, ei tähän näe, mutta siellä on sitten se sähkömoottori. Ja tässäkin on semmoinen hyvin pieni vaihelaatikko
tai sanoisinko niin kuin tasauspyörästö, että on siinä niin kuin vaiheväli moottorin ja tasauspyörästön välillä, mutta ei niin kuin vaihteita. Mutta tämmöinen hullu idea tuli tuossa mieleen ja nyt se vähän niin kuin lähti tästä 1-2 vyörymään ja toteutumaan, että katsotaan nyt miten tässä käy, mutta joka tapauksessa nyt on sähköauto alla ja pääsee siihen maailmaan vähän tutustumaan. Vaikka aika äkkiä se tutuksi tuli tuossa tosiaan eilen illalla kautta yöllä, kun tällä latausasemia ehti tuolla vähän pikkukylillä, että eihän näitä joka paikassa olekaan, että piti miettiä, että mihin asti pääsee ja ajella vähän hittaammin sitten, kun esimerkiksi nopeusrajoitus olisi sallinut, koska aika iso ero on tuossa 80 ja 100 vauhdissa niin kuin tuohon kulutukseen. Niin tuli aika sukkasilla kyllä ajeltu tuolla, että hakureissun yksi hauskimmista kohdista oli, kun nelikaistaisella tällä 80-100 alueella sitten niin kuin pörinä kuului ja katsoin, että oli niin kuin pimeä, että valot tulee takkaan ja sininen 240 vettä ohi siinä oikein, niin kuin, ei ollut vakiokone siinä oikein pörissä. Ensin katsottako PAMSE, mutta rekkari ei täsmännyt. Ja sitten, että onko Bikefinin Volvo, koska se oli just sen värinen ja oli keltaiset nuo tukivarret näkyi siltä perästä, mutta ei se ihan T5:ltäkään kuulostunut, mutta eihän sitä tiedä tuolle kun tasakaisulla ajelle, että voi se olla tietysti sekin. Mutta voihan näitä olla muillakin tosiaan samanvärisiä ja samalla tyylillä rakennettuja, mutta hieno oli Volvo ja siinä vaiheessa mietin elämän valintojani, että itse vettää 80 pieni ressi päällä, että pääseekö lattaspisteelle ja nätti 200 Volvo vettää ohi sitten. Varmaan oli Amerikan kaarsosta kotia ajelemassa, kun pääsiäisen pyhät tässä on. Mutta kuten sanoin, semmoiseen arkipyörittelyyn on tämä auto tulossa, että en usko, että tulee noita pikalatureita enää käytettyyn tuon reissun jälkeen, että se on kotona yöllä lattaessa sitten päivällä käpi töissä, niin siihen riittää niin tämä akku ihan hyvin. Mokkula tuolla on paikallaan. Tuolla LeafSpylla luettiin tätä akun kuntoa siinä testiajolla ja vähän niin kuin vikakoodeja sun muuta, että se on niin kuin se ohjelma, mitä kannattaa näihin käyttää. Maksaa 15 € vaattisen Bluetooth-palikan, mutta ihan ehdoton. Mutta voisi nyt ihan huvikseen kokeilla sitä meikäläisen diagnostiikkayksikkö, että lukeeko se mitään tämmöisestä sähköautosta. Sen verran piippasi tuo auto tuossa koko ajan, että ei sitä jaksa kuunnella, mutta pääsi sisälle tällä kyllä ihan hyvin tuohon Leafin systeemiin ja samasta asiasta se antaa tuon vikakoodin, mitä se LeafSpy. Niin tässä näkyy nämä kaikki moduulit, mitä siellä niin kuin on. Eli osa on ihan näitä perus, mitä joka autossa, että appsia ja PCM ja muuta. Mutta täältä myös näkee sitten niin kuin tämän korkeajännite akun esimerkiksi, niin näki kaikki lämpötilat ja joka kennon jännitteet ja vaikka miten paljon tietoa, että tällä kyllä pääsee näköjään myös tämmöisiin sähköautoihin tällä CR Maxilla ihan tiedoksi, jos joku on miettinyt, niin tuntuu toimivan ihan hyvin. Ja tosiaan ei ollut kun Multi-AV:ssa oli CAN Communication Circuitissa on koodi, mikä ei lähtenyt nollaamalla, pitää tuohon perehtyä, mutta joitakin muitakin koodeja siellä oli silloin paikan päällä, mutta ne kun nollattu, ne ei ole vielä ainakaan tuossa kotimatkan jälkeen takaisin tullut. Eli tästä löytyy niin kuin tästä ZE0-versiosta, niin löytyy nämä versiot ja oli täällä sitten myös tämä uudempi Leaf, niin siitäkin löytyy, niin kuin, että pääsee käsiksi tällä myös näihin. Mutta pitää vähän itsekin perehtynyt tähän autoon tarkemmin tässä nyt käytön puitteissa ja muutenkin, mutta jos joku haluaa vain ottaa kysymyksiä tai tietoja tämmöisestä niin laittakaa kommentteihin, niin voimme tutustua tässä samalla vähän itsekin, jos muitakin kiinnostaa.
Nyt on auton hankinnasta mennyt noin pari viikkoa. Eli on vähän saanut semmoista pientä tuntumaa tähän autoon nyt. Töissä käynyt lähinnä tuolla kylillä, että tulee semmoinen 40 kilometriä päivään. Nyt kun on ollut silleen kohtuu lämmintä, aamulla on käyttänyt lämmitintä, mutta iltapäivällä ei ole tarvinnut. Niin keskikulutus on ollut semmoinen vähän alle 16 kilowattituntia per 100 kilometriä, että ihan ok. Ja itse on jo ennen 4 yleensä kotona, niin siinä vielä kerkee tunnin ainakin niin kuin ladata aurinkopaneeleilla aika hyvin tuossa niin kuin työpäivän jälkeen. Niin se tuntuisi olevan ihan hyvä, että lattaa viikonloppuna auringolla niin paljon kuin pystyy, jos on aurinkoinen sää, ja sitten joka päivä töiden jälkeen niin pistää niin kuin tunniksi laturiin, niin se niin kuin ylläpitää, niin hyvin pitkälle pääsee koko viikon niin kuin auringosta saadulla energialla, niin siihen nähden on kyllä edullista ollut ajaminen. Mutta pari pikku huolettavaa juttu tässä niin kuin on ja osan on jo niin kuin paikannutkin. Tuossa oli muun muassa tuo vetonivelen suojakumirikki, niin tein nyt semmoisen vähän laiskan miehen version, eli tämä on liimattava suojakumi. Eli siinä on niin kuin toinen kylki auki ja se tuohon entinen leikataan pois ja tuo pujotetaan päälle ja liimattaan kiinni. Niin katsotaan nyt miten pitkä se tuossa kestää. On tuo nyt toistaiseksi tuossa reilun viikon jo pyörinyt. Ja nyt olisi tarkoitus ottaa niin kuin kaikki suojat pois tästä auton alta. Se on vähän vilkasta, niin kuin miltä näyttää akun pohja ja muutenkin tämä alapuoli. Sillä pikkusen näkyy niin kuin semmoista ruostetta tai niin kuin, että maali on lähtenyt pois. Niin voisi samalla ne pahimmat sieltä ainakin niin vaikka teräsharilla ottaa pois ja vähän maalia laittaa sinne ja massa. Että ei nyt ainakaan niin kuin pahene tässä ihan lähitulevaisuudessa. Niin se nähdään tuossa, kun otetaan muovit pois. Ja öljyn vaihto pitää tehdä, ei ole mitään hajua milloin niin kuin vaihdettu. Eli tuo tasauspyöräistövaihteisto, semmoinen muutaman rattan paketti, niin vaihdetaan siihen öljyt. Niin tietääpä ainakin, että se on tehty. Ja sitten semmoinen pieni kolina kuuluu semmoisessa niin kuin hiekkatiellä ajaessa semmoisissa pienissä epätasaisuuksissa. Ja sitä on tässä nyt yrittänyt niin kuin ehtiä. Tukivarsissa en niin kuin näe mitään isoja heittoja, mutta sitten tuli mieleen, että tuo kallistuksen vaikka runkokiinnikkeet voisi olla semmoinen äänilähde, että jos siellä on löysä, niin se pääsee se tanko sillä kolkottamaan. Niin katsotaan se samalla, kun otetaan nämä suojat pois, että jos sinne pääsisi käsiksi ja laittaisi vaikka peltiliuskan tallaksi sinne alle, niin se niin kuin yleensä auttaa jo, että se häviää se kolina. Ja samaan peltiliuskatallan tein myös kuskin oven. Se roikkui tuossa ikävästi, että aina kun laittoi oven kiinni, niin se kolahti ja nousi ylöspäin. Niin alemman saranan alle laitoin peltiliuskan. Kyllä siinä jonkunlainen säätökin varmaan olisi, mutta se näyttää olevan jollain massalla kiinni sun muulla. Niin laitoin tosiaan peltiliuskan, niin se osuu paksuus aika kohdalle, niin nyt menee ovi niin netisti kiinni kuin uutena voisin sanoa. Ainakin samalla tavalla kuin toisella puolella. Etuparkit oli kanssa palannut, ne vaihoin. Ja sitten oikeastaan lähinnä pesin ja sisustan putsasin tuossa, niin tuohon vähän suhhatin maalli, kun oli musta jälki, niin ei ihan sävy sattunut, mutta onpahan nyt edes vähän jotta suojan. Mutta tämmöistä pientä alkuhuoltoa, niin jos sitten olisi huolettomia kilometriä.
Nyt alkaa näyttää vähän paremmalta. Tämä olisi ollut hyvä tehdä niin kuin muutama vuosi aikaisemmin, että aika pahaksi oli päässyt pari kohtaa. Ja on niin kuin jo tuo akkukotelokin aika pahasti hilsellyt. Nyt en niin kuin sen paremmin saanut, mitä tästä nyt niin kuin pysty purkamatta niin tekemään. Pinnassa on nyt alustamassaa ja pohjassa on sitten maalia tai tuolla ylhäällä niin semmoista ruosten päälle käyppää jotakin ainetta. Tuo on vähän jännästi tehty, kun auton alla on, tai akun alla on niin kuin muovit kyllä koko matkalla, mutta sitten tuo kylki on niin kuin auki tuohon kynnyspelttiin, niin se sieltä päässä sitten varmaan tiesuola ja kaikki vähän niin kuin tuonne ylös ja sitten siellä muhiin. Etuapurunko on veetty ihan vahammerlaa tästä nyt, mitä näkyy, niin jos sekin vähän nyt antaisi elinaikka. Ja löytyi syy tuolle pienelle kolinalle, mitä tuossa niin kun hiekkatilla tuli semmoista kala ääntä. Ensin mietin, että olisiko niin kuin tuo kallistuksen vakka ja runkokumit väljät, mutta olikin ihan vain tämä toisen puolen pystytanko, eli koiran luuni. Tässä on pallot väljänä, tai ainakin toinen. Hyvin huomasi, kun otti kallistuksen vakkajan tuosta välitangosta kiinni ja heilutteli, niin tuntui tällä puolella kädessä semmoinen pieni kolahtelu. Eikä lähtenyt pultit auki. Mä en tiedä minkä takia näissä pitää olla niin saakeli pitkä kierre. Se on aina melkein pari senttiä mutterin jälkeen kierrettä, niin se roostuu niin hyvin tuossa ajan saatossa, että mutteri lähtee kyllä monesti auki ja sen puoli senttiä ehkä just pyörii ja sitten niin kuin narahtaa aivan jummin. Piti sitten yläpään sai rälläkällä, mutta alapää piti ottaa rautasahalla, kun ei tuonne mahtunut. Ja tuonne mahtuu rälläkkä ja sitten tämä alapuoli, kun se on täällä kaikkien välissä, niin rautasaha sille, että ensin pujotetaan tähän, sitten laitetaan terä kiinni ja nytkyttelemällä. Uuden osan kävin jo hakemassa, niin pitää se laittaa kiinni ja nuo muovit ja pohjamuovit tuosta nyt heittää paikalleen, kun on saatu tuo pohja nyt käsitelty, niin pääsee takaisin tielle. Siinähän se olisi nyt huollettuna valmiina rientoihin. Äsken laitoin vielä uuden rengassetin kautta vannessetin. No, mitkä tuli mukana, niin oli yksi rengas aika kulunut tältä ulkoreunasta ja ne oli muutenkin niin kuin käytettynä ostettu siihen. Niin en raskinut itsekään uusia ostaa, vaan tuossa sattui torissa. Sattui tuossa muutaman kilometrin päässä olemaan torissa myynnissä Mazda 3 rengassarja. Niin ei ollut liian kallis, niin kävin hakemassa, kun sama pulttijako on ja ETkin hyvin lähelle. Ainoa mikäni keskireikä on näissä vanteissa millin isompi. Eli sinne pitäisi soviterenkas haluvan, niin se pitäisi olla puoli milliä paksu seinämäinen soviterengas. Niin äsken tulostin yhdet semmoiset asasta, mutta se ei ihan mahtunut, niin nyt asensin vaan alle ilman soviterenkkaita tällä hetkellä. Mutta mitä kävin tuossa testiajossa, niin ei tuo täristänyt yhtään. Että ihan se keskitti kyllä noilla pultellakin, kun tasas sen kiristi sille netisti. Katsotaan hommaako ne tuossa vielä vai ei. Nämä on niin kuin 17-tuumaiset vanteet, niin ei nämä näkään niin kuin huonon näköiset ole. Ja mikä tärkeintä, niin on vähän enemmän pintaa, niin pääsisi näillä nyt vaikka sen pari vuotta. Eli aika paljon kaikkea pientä siihen tuli tehty nyt oston jälkeen, eli tuli se ovi fiksattua ja no parkit vaihdettuun. Ja sitten mikä näissä on vähän niin kuin tyyppivika, niin nuo etujousen kupit täyttyy vedellä. Niissä on mitään suojaa. Varsinkin tuo kuskinpuoli, niin tuulilasilta kaikki vedet ohjautuu tyylin siihen. Ja se on aina niin kuin täynnä vettä. Ja se ruostuu se iskarin ylämutteri sitten, niin se vähän hankaloittaa asennusta tai irrottamista sitten, kun joku kerta haluatkin irti ja se on aivan umpiruostissa. 3D-tulostin siihen nyt ne suojakupit löytyy netistä valmiit mallit siihen, niin on niin kuin se vähän niin kuin tulevaisuutta varten, jos tarvii, niin mietitty ja öljyt vaihdettu tuonne voimasiirtoon ja kolina saattiin pois sille
koiran luulla ja ruostesuojaus, mikä tuli vähän kanssa yllätyksenä, että se on noinkin pahasti ruostessa, mutta jos se nyt näillä pysyisi jonkun vuoden vielä ehjän, ettei läpi mene, niin olisi helkkari hyvä. Ja sitten nyt uusi rengassetti vielä alle tuosta, että ei tarvitse pelätä, että on sakkokumit alla. Jospa tällä nyt olisi semmoisia huolettomia kilometriä parin vuoden ajan. Ja nyt tässä olisi aikaa niin kuin ehti 240 farkku tilalle, mihin tästä sitten tekniikan siirtäisin. Pitää tuo punainen 200 melkein nyt katsasta kohta. Siinä on pari ruostepaikkaa ja alapallo oli toiselta puolta niin kuin kumi mennyt rikki, niin pitää vahtia se alapallo ainakin sinne ja tehdä ne parit peltihommat sinne ja katsastaa. Siinähän on nyt 2 vuoden leima, kun se on sen verran vanha se auto. Voisi sitä vaikka sitä yrittää sitten tarjotella, jos joku halusi vaihtaa dieselifarkun bensasedan, niin sitten ne, jos kiinnostaa, niin laittakaa viesti. Se olisi itselle semmoinen ihan sopiva kauppa tai vaihto. Ja dieseli nimenomaan sen takia, että siinä tulee enemmän sitä kokonaismassaa, niin ei tule ainakaan ongelmaksi sitten, kun tästä rupeaa vaan akusto sinne laittamaan ja moottorit. Eli periaatteessa ei tarvitse olla tekniikka autossa, kunhan olisi niin kuin muuten osiltaan mahdollisimman täydellinen ja rullava. Mutta moottori en tarvi, enkä muutakaan oheislaitteita siihen näin. Mutta katsotaan nyt tässä, miten se projekti tästä lähtee sitten etenemään. Pitää se tuo 164 tehdä kuitenkin alta pois tuossa ja kaikkea muuta, että ei tässä mikään hätää ole. Mutta tämmöiset on suunnitelmat nyt. Toistaiseksi ihan mukava se on tälläkin ollut päästellä, kun saapi aurinkoenergialla suurimmaksi osaksi tälleen keväällä ja kesällä ladattu. Niin on edullinen käytöltään. Mutta jes, eikö ensi kertaa. Moro!